Hyvin tehty porkkana ja lanttulaatikko, kyllä ne on tosi jees. Paras jouluruoka on kalkkuna. Kyllä mun on pakko sanoa, että toi hummus. Kaikki kelpaa. Eniten mä kyllä tykkään syödä niinku leivän päällä mätiä. Saattaa kuulostaa todella oudolta, mutta se on oikeasti ihan älyttömän hyvää. Sanoin, että se on se. Mä sanoin, että se on hummus. Lanttulaatikko. Se on hyvä. Mun lempi jouluruoka. Kyllä mä sanoin, että se on se. Kyllä mä sanoin, että se on hummus. Eikö se ole hamas? Eikö se olekaan hamas? En mä tiedä, joulukinkku kai. Miksi joulukinkku? Se on aina, kyllä mä syön joulusi. Joulutartut. Koska on hyvin. Kyllä se on toi baklava. Mikä se on? Se on semmonen herkku. En mä tiedä, ei sitä olla jouluruoka. On the 6th day of Christmas, my true love sent to me